kuin Michelle, uusi saarelainen Aleksi on kutsunut sinut kanssaan treffeille. What the fuck? Ah, vitun Lexi. Käytännössä, jos mä ottaisin sut rajusti illalla, niin sais niinku mulle myytyä. Kyllä tää on vähän semmonen... Noniin. Otan myöt tyyppinen. Noniin. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea, Tommi! Paljon onnea vaan! Katsojat ovat saaneet tänään päättää parin, joka pääsee ensi yöksi sviittiin. Mä tietäisin, kun joku on sun kohdalle. Sun kanssa tuntuu just sen. Rakastan. Rakastan.